Eli tota, hello, mä oon Pakpa. Ja mä oon menossa tota, se on tuolla se chapter 2, voi menossa chapter 1. Se eka löytyy mun kanavaltani, joten minkä tsiikaa, jos ette ole vielä tsiikannut. Tää on osa 2. Kuka toi on? Okei, okay, siinä on joku kammastuttava naama ja silmäpalloja. I smell humans. Ah, Shrek! Mitä mulla on? Mitä mulla on tapahtunut? Miksi mä oon joutunut Shrekin armoille? Mitä on tapahtunut? Okei, eli mun pitää päästä pois täältä. Time to eat. But my stew wouldn't be complete without a human. Okei, okay, annaks on myös siis ruokaa? Mikä tuo? No! Time to feast. Time to feast. Kiitti hei! Nyam. Juu. Nyam. I'm outta here. Okei, siellähän jatkaa syömistä. Hyvä. Minne mun pitää mennä? Täällä on tää huone, missä mä olin. Okei. Ogre on surullinen. Ogre on yksinäinen. Ogre haluaa kaverin. Kukaan ei halua olla Ogren kaveri. Ogre haluaa vain syödä jonkun kanssa. Se on sad. Noni, valoa elämään! Tu. Stay out, monster find you. He'll find you, okay, bye. Mä en tiedä, mikä voi olla hirviöisempää kuin Shrek. Okei, mä säikähdin. Tuo voi olla hirviöisempää. Okei, Mickey Mouse. Please, I am starving. Oh my god, mä säikähdin. Siis pitäis mun hakea sulle ruokaa? Hei! Hello! No thank you! Okei, I don't like the Dios, hello! Kuku! Okei, se oli hämäys. Okei. Mä säikään niin. Oh my god. Ei me olla nyt menossa. Hello, why that? Hello, miss Paul. Kuka sä oot? Tuntematon seuraaja. Gandalf, is that yes. You? Mitä? Ai, eikä nyt. Okei, noni. Mickey Mouse. Mä voin myös seko... mitä on mitä tehdä? Näin ei varmaan kuulunut tehdä. Siis mitä on mitä tehdä? Mikki! Siis mitä on pitää tehdä? Hyble! Mitä on mitään niinku... Mua mitään hajuu, what I need to do. No sehän meni hyvin, hei. Mut okei, siis täällä on joku tällainen temppurata. Oh my god, mulla on aika vähän HP:ta. Mitäkö tapahtuu, jos mä kuolen? Mitä tapahtuu? Mitä? Tos on sekuntimäärä, mikä mun pitää niinku alittaa tässä hommas. Mitä? Hei! Siis! Tää mapin tekijä on vissiin tajunnut, että se olisi too easy, jos en mä edes tiedä. Mä painan nyt tätä. Se teleporttaa on pois sieltä. Nice. Kyllä tää on itse asiassa ihan easy. Jaha, mä hyppäsin liian aikaisin. Voi räkää! Hei, parkour ei oo mun vahvuuksiani tässä pelissä. Ihan by the way. Mitäkään muuta kauheeta tänne on tulossa. Noin, I did it, hippi purei. Yeah. Noin! Mä en tiedä, tää puoli on jotenkin
Oh, mun kädet sojaa aivan sikana. Tän jälkeen mun pitää vielä yhden kerran saada mun kuvaus päällä. Jee, tadaa! Ui. Hei Mikki, tää on viimeinen mikä mun pitää painaa. Voitko niinku spawnauttaa sen jo? Kiitti. Kun sä pelaat kahdestaan jonkunkaan, niin onko sitä sit silleen, että molemmat rupee hyppimään täällä vai miten? Hiuu, nyt se pitäis kuolla. Hän ei ole okei. Okay. Oh, hän ei... Mitä? Hei, mitä? Survive. Oh! Hei, hänen... sun kaveri! Big no. Oon mä oikeesti sun kaveri? Oh my god, mä oon Shrekin kaveri! Mä toi kylmiä väreitä. Siis mitä, Shrek pitää mua kaverina vai... I will miss you, human. Mitä? Thank you for staying for dinner. What? Good luck on journey of finding true rat man. Ei mun pitää löytää oikea rattamies. You will need it on your journey. Siis, mut mulle tuli nyt tosi kauhea olo siinä määrin, että... En mä ees ollut sunkaan syömässä. Hei Pluto, are you okay? Tämä Pluto ei ole okay. Cool. Ei mun mitään varoa tota silmää. Okei, okay, siis mun mitään haju. Mä oon varmaan menossa tohon keskijuttuun, I don't know. Okei, okay, mä oon nyt suojassa täällä alla. Okei, okay, mä pääsen tänne. Tänne se ei varmaan näe. Haha! Mulla on nuija, mä en pelkää käyttää sitä. Onks sä... Anteeksi, mitä? Okei. Okay. Eli mä voin tappaa sua rauhassa ilman, että sä voit tehdä mitään. Tadaa! Hän jäi jumiin ja hän kuoli. Missing a part. Really? Eli mun pitää koota mun moottorisahaan paloja ennen kuin mä voin ottaa sen. Why that? Mistä hän näyttää noin oudolta? Jääkö se jumiin siihen? Okei, hän jää jumiin siihen. Kiva. Siellä tulee sen kaveri. Hänen kaverinsa yrittää työntää häntä. Noin, kaveri. You gonna die. Älä tönin niitä. Oh my god, mä säikähdin. Se osaa hyppiä. Se osaa hyppiä, boys and girls. Se osaa hyppiä. Ai, nyt mä sain sen. Fuelia, hups. Hello. Tää tuntuu vähän siltä, että noi herää henkiin. Noni, mä sanoin. Niin on yksitellen. Noni, kuka on seuraava vastus? Ai sinä. Kuka? Kumpi? Ai sinä. Okei, se kuoli. Onks sä viimeinen? Ai, sä oot viimeinen. Noin, you died dead. Jos mä kuolen, alkaaks tää niinku kokonaan alusta tää genjomma? Hello. Kukuu. Mitä? Onks mun kaveri kuollu? Mun kaveri halus vaan auttaa mua ja nyt siitä tuli osa jotain mikkihiirtä. Tätä ei saa auki. Eli se halus vaan kaverin ja syödä kaverinsa kanssa. Mä en edes syönyt hänen kanssansa, mutta hän otti mut kaveriksensa. Mulla on nyt tosi paha mieli. Mä en halua sun luokse. Mini? En oo mikään... Kiss, kiss, come here! Jos mä rupeen kissittelemään, niin mä haistetaan pitkät. Come quick! Mä tiedän, että sä oot paha. I see you, okei. Mitä? I'm always... Who's there? Always watching the artist. Okei. Okay. Naha. Tässä on jotain, koska sitä on siirrelty. Mitä täällä nyt on? Mä oon nyt keittiös. Okei. Okay. Okei, okay, se on teleportti. Mä oon syy, mitä tapahtuu. The hidden lab. Okei. Okay. Älä marise. Mä autan sua kyllä, vaikka mä en haluais. Mun mitään mielenkiintoa auttaa tuo tyyppi. Okei. Okay. Mä oon ottanut mitään jumpscareja.
Alkaakohan tää alusta nyt ku... Oh. About time you came. I know you must have a lot of questions. Well, well, so we meet again. Eiks toi oo se ritaari siitä tota... Hei tyyppi. Hei, mun HP täytty, okei. Okay. Eli tota, odottakas nyt hetki. Toi on siis toi... Oho. Oho! No ei siis sinä saa paha. Niinku, mikä sana on? Silloin kun se kävelee, se ei vissiin tee damakea ollenkaan, joten sun pitää vaan pysyä takana. Sitten sä menet vähän niinku kauemmas. Ja odotat sitten, okei, nyt pitää varoa, että sitten tänne päin. Die! Tota, mä myös just kysyn, miksi et, mitä? Mihin sun vartalo katos? Shall I overcome thee? You will grant me eternity. Anteeksi, mitä? Okei. Okay. Hei, toi ei oo kivaa. Ai, fueli loppu. Just kun mä olisin tarvinnut tota enemmän kuin koskaan. Mä en näe mitään. Okei, mä sain vähän. Joku kaksi iskua! Niin se... Mä kuolin. Mulla ei ole varaa. Mulla ei ole yksinkertaisesti varaa. Kattokaa tätä. Mä luot sä jäät jumiin. Haluatko pysyä siinä ruumiissa jumissa? Mä olisin oikein onnellinen, jos sä pysyisit siinä jumissa. Jää! Kutsot sörr! Mä en tiedä mitä nimiä liikkeitä mä teen. You gonna die! Hei, tyyppi, sun pitäis kuolla nyt, eikä tehdä mun damakea. Kyllä on! Miten mulla meni viimeks niin huonosti? If I can't have Mickey, no one can. Eli jos sä et pääse... Mickey Rattin luokse, niin mäkään en pääse. Are you sure about that? Jos mä tapoin sut... Niin kyllä mä pääsen sinne. Ei nyt toi teleportti aktivoituu. Tota, mä haluaisin nyt tota sen yhden mut saaks kai mä saan, kai mä saan ne purkit ja sen HP-päkin, niin okei. Okay. No ei tietenkään saa sitä HP-päkkiä, sehän olisi aivan liikaa pyydetty, niinku sillä niinku you know. Eli kun te pidätte tuo tappelua, niin muistakaa kerätä sitä HP:ta. HP on tärkeintä. Joku on onkinut tyhjyyteen. How nice is that? Ei, nyt me ollaan menossa Rickel Ratin. Oo, kuka ikinä olitkaan, en nyt muista juuri. Nyt kun pitäisi niinku parkourata tällä niinku... Minä? Oi, tuolla on toi! Mä en muista mikä sen kauhean piirretyn nimi oli. I don't know what... Okei, säkki pimeä. Oh. Ei saa säikytellä! Kuka toi on? Hello, hello, hello. I come in for you. Mikä olet? Kuka? Löytää tää! Kuka toi on? I found you. Okei. Okay. Chapter 2 ending. Kuka toi oli? Näytti joltain naiselta. Eli joo, siinä on chapter 2. Nyt otetaan taas kolmosta. Ja pakko sanoa, kaikki olisi sujunut niin hyvin, jos mä olisin tajunnut sen bossin mekaniikan ekalla heti. Sitten mä olisin päässyt sen myös ekalla läpi, mutta kun mä en tajunnut sitä heti, niin you know. Mut joo, kertokaa mielipiteitä, ootteko sitten pelannut tätä. Muistakaa painaa mättimättiä, laittaa tilasta ja kelloa päälle. Tältä räsäis, bye!